Ville Korhonen tänään joulujälkeen tekaottelu koti luolassa, fanit paikalla, tifot pystyssä ja tärkeä 3-1 kotivoitto HPK:ta vastaan. Joo, iso 3 pinnaa, ei ollut kaunista, mutta voitot merkkaa vaan, että se on raaka homma sillä lailla. Iso 3 pinnaa ja aika huikea toi fanien setti tuossa alussa. Että hienosti on äijät panostanut siellä, naiset. Niitäkin varmaan siellä porukassa on, niin hienosti on tehnyt hommia joukotauolla nekin, että komeen näköinen oli halli. No paljon kritisoit just liigan faneja, niin kyllä tänään niin teidän kotifanit piti ääntä ja oli hienoa, että jutut värkännyt, niin varmasti niin kuin, tavallaan se 6. kenttä pelaa maalivahdin lisäksi sitten, niin lämmittää ja heille mukavin pelaa. Joo, mun mielestä sillä on, on ollut muutenkin fanit on ollut hyvin mukana, että ei pelkästään tää ilta, että olisiko Tampereen ja Ilvestä vastaan. Oli hyvän näköinen mekkala silloinkin ja niin kuin kotipeleissäkin on ollut tällä kaudella. Mun mielestä tämä on mennyt eteenpäin Espoossa se, että se on ollut pari edellistäkin vuotta sen on huomannut vierasjoukkueen pelaajana, että täällä on laulun aikaa hyvin ja se on hieno juttu. Toivottavasti saa vaan lisää puhtia näistä hienoista jutuista, mitä ne tekee. Nimenomaan. Tänään oli, voisi sanoa, että oli vauhdikas ja kova otteinen matsi, että kovaa mentiin. No joo, tietysti kaikki on levännyt nyt joulun aikaan, että varmaan virtaa on vähän vähemmän sitä järkeä varmaan oli tänään, että aika paljon mentiin päästä päätyyn, että se kertoo sitä, mutta meillä oli hyvä toinen erä ja sitten tuossa lopussa sitten sitkeästi tapeltiin ne vaikeat hetket, niin hyvä 3 pinnaa. Pienet marginaalit, Laurikainen piti pystyssä ja Aaltosen Miro pisti 2 tärkeää maalia itse yhden tyhjiin, niin 10. maali tällä kaudella sulle, 12 maalia olet tehnyt 0-9-10 kaudella Ilveksessä, niin eka kausi muutenkin sulle nyt Espoossa, Plussissa ja Tampereen ulkopuolella, niin olet monissa haastattelussa sanonut, että nyt on mukavaa nähdä vähän uutta ja elämä maistuu. Joo, niin kuin mä sanoin, olen sanonut, että on ollut ihan mukavaa vaihtelua, niin kuin, että ihan siviilielämästä niin kaukaukan ulkopuoleltakin, että uusia juttuja täällä pääkaupunkiseudulla ja paljon nähtävää, niin kuin, että paljon, aika vähän on täällä pyörinyt aikaisemmin, niin paljon uutta sielläkin saralla ja on tässä niin kuin, pelihommissakin uusia juttuja ja virikkeitä ja tietysti paljon uusia ihmisiä ympärillä, niin vieläkin oppii niin kuin, uusia asioita niistäkin, vaikka jo muutaman kuukauden tässä päässyt sykkiin hyvin, niin on ollut ihan mukavaa, että on viihtynyt hyvin. Tuntuu, että mitä pidemmälle kausi on mennyt, niin sitten enemmän Ville Korhonen on ilmestynyt maalitilastoissa ja muutenkin päässyt enemmän pelaavaan rooliin. No joo, siinä alussa tietysti systeemit oli vähän vielä hukassa, että ei ole oppinut niitä kunnolla ja vähän hakemista. En tiedä, ihan hyvää peliä, mutta teho tuupui silloin, mutta pikkuhiljaa tuli tehoja ja sitä kautta itseluottamusta ja sellaista positiivista ja hyvää fiilistä tuohon pelaamiseen. Niin. Ja tietysti hyviä ketjukavereita on siinä jo paljon peliaikaa, niin siitä se rakentuu. Niin. Tänään yksi ylöspäin nyt sarjataulukossa ja vuoden vikamatsi on nyt Oulussa Raksilassa Kärppiä vastaan, joka nyt sarjakärkenä komeilee ja varmasti syyttää tuo ottelu. Viimeksi kun olitte Oulussa, niin peli oli vauhdikasta, mutta ihan ei voittoa riittänyt. Joo, siinä on. Mä taitaa olla ainoana suomalaisena siinä CHL 4 sakissa, niin se kertoo, minkä tason joukkue siellä on. Ja viime vuoden mestari, niin se on hieno haaste ja se on vaikea paikka Raksilla pelata. Että sieltä täytyy onnistua hyvin, jos hakee pisteet. Ja sitten Uusimus alkaa tietenkin uutta paikallisvastusta ja Helsingin IFK:t vastaan. Tällä kaudella kaikki matchit niin sytyttänyt kentällä ja katsomassa. Niin millaista IFK-ottelua varsinkin odotat nyt sitten? No, viimeksi pelattiin Helsingin puolella, niin meillä oli se paha otteluruuhka siinä, niin me vähän väsähdettiin sitten ehkä siinä pelissä. Siinä oli hyvää tunnetta silloin lopussa ja mä uskon, että sama meininkin jatkuu. Että toivottavasti tästä saataisiin semmoinen uusi paikallispeli tänne pääkaupunkiseudulle. Että varmaan tilausta on. Kyllä, mutta mites nyt loppuun, niin vähän on vapaata ja sitten ensi viikolla jatkuu. No ei tässä hirveästi, että huomenna reenataan taas. Mutta mai matsien sijasta. Mutta reenejä, että ei mitään. Huomenna reenataan ja maanantaina lähdetään Ouluun ja siihen on sitten tiistaina peli. Sitten vietetään uudet vuodet ja sitten on aika kova rypistys, että siinä oli aika monta peliä tammikuussa. Että nyt ratkotaan paljon sarjasijoituksia tässä seuraavan kuukauden aikana. Miten joulu vaikutti? Sain ladattu akkuun varmaan ihan hyvin. Joo, ihan hyvin sai varattua, että tietysti se on aina vähän hankala joulun jälkeen, kun oot
oot tota syönyt hyvin ja levännyt, niin ja sitten tota mäkin olin Tampereella, niin ei ole helppo saada jää tuntumaan pidettyä yöllä, että vähän pihajäitä ja parit tota jäät sai siinä. Tää on aina haasteellinen tää joukko, mutta ihan hyvää teki. Pikku huivi, että nyt taas jaksaa, nyt on virta. Ville Korhonen, kiitos haastattelusta ja onnittelut voitosta. Kiitos.